Moikka ja täällä Lykkeprogrammi 11 tänään on Halloween-päivä. Ja tänään kanssa me puhutaan tästä PewDiePien häviöstä Tisiöstä vastaan. Tämä ei ole vielä tapahtunut, paitsi tulee tapahtumaan. Ja tässä mulla on, eli YouTubessa PewDiePie on 67. 67,3 miljoonaa tilaa, ja nyt sillä on kohta 69 jo, tai 68,5. Ja sitten sillä on Twitterissä 15,9 miljoonaa, nämä kaikki on sitten miljoonia. Ja Instagramissa 14,2 miljoonaa, ja sitten Facebookissa 7,3 miljoonaa. Ja eli yhteensä 104,7 miljoonaa tilaajaa on PewDiePiella. Sitten tässä on merkattu Tesla, kun se on kans, jos mä en tiedä. Se on vaan, PewDiePie on vaan merkannut tässä Tesla. Mutta sitten niin on 67 miljoonaa. Ja 1,4 miljoonaa Twitterissä. Ja 0,8 Instagramissa. Miksi ihmeessä? Niin kuin kaikilla melkein, tosi monella suomalaisella jopa. Niin kuin, sitten on 4,2 miljoonaa Facebookissa. Eli yhteensä 7,3 miljoonaa piste 4. Katsotaan, onko PewDiePien video vai Tisiöksen video parempi. Cringe complication. Katsotaan se. What's up, gamers? It's time for TwitchCon 2018 okay. Epic Cringe Compilation. I got a couple hopes, I got a couple guesses. I think there's gonna be dabbing. What did I teach you, the micro dab, guys? Come on, micro, yes! Yeah. Yes, you, yes, beautiful. I think there's gonna be some pretty lit Fortnite dances. But most importantly, there's going to be... I think of myself as like above the average person. I think of myself as like above the average person. Oh, God. No, there's no good way to say this. I think of myself as like above the average person, so I don't feel like many people could relate to me. Oh, I know you guys are gamers, so I got something special for you. The Elgato HD60N. This baby lets you capture in 1080p, 60 frames per second. What else do you want, baby? All irony aside, I've been using Elgato since the beginning of my YouTube career. They're always on the top, and I'm proud to have them as a sponsor. I'm even more proud now I have my very own design. Thank you, Elgato. Very cool. Honestly, that is pretty epic. So PewDiePie on my video. Your iPhone, you can PewDiePie as version. It's the best way to do it. I guarantee you. If you're looking for a way to record video or gameplay footage, check out the Elgato 60N. Thank you, very cool. Let's go on with the video. First of all, I really enjoyed the Ninja Roast. You know, a lot of the people here that are in front of us are our viewers, and which is what actually amazes me about you, Tyler, that you're up here, because most of your viewers are outside because of the age restriction. Damn, that was a sick roast. I love how the audience just, apparently it's the greatest thing and no one's ever heard. Okay, mennään nyt T-Series video. Okay, tässä on live subscribe. Otetaan tää pois noin. Niin mennään tästä T-Series video. Ja tilatkaa jos yks PewDiePiesta, että olet tilaa vielä. Kattokaa, niin mennään joku tämmönen. Thank you.
tosi kumaa. Kuinka kauan jos mietin sitä kolmea? Niin kun on vaan tämmösiä, niin kun joka ikinen intiossa on tilanne näin, niin on saanut näin paljon. Tai mistään on. Tai että se ei voi olla, että joku eurooppalainen tilannut tätä, koska ne puhuu jotain intiaa tästä. Tämä en edes tiedä, kun ne englantiset, ei ole puhunut. Paitsi tästä puhuu vaan jotain randomia. Tää riittää jo tästä. Elikkä PewDiePie-videot on 100+ varmasti parempia. Kiitos kun katsoitte, tilkaa tätä kanavaa. Moi. Ja hyvää Halloweenia. Tai hyvää loppua.